Moikka ja tervetuloa mun kanavalle. Minun nimi on Jarno ja tää kanava on Easy Finnish. Ja tämä video on Slowly Spoken Finnish video. Tällä videolla puhun hitaasti, hitaammin kuin normaalisti. Voit säätää nopeutta asetuksista muuttamalla nopeuden hitaammaksi tai nopeammaksi. Myös tekstitykset saat laitettua tähän suomeksi ja englanniksi. Voit katsoa tekstityksiä ja kuunnella. Slowly spoken videoita on todella paljon minun kanavalla. Jos haluat niin sanotusti kehittyä kuuntelemisessa ja saada inputtia, hyvää sisääntuloa, niin aukaise soittolista ja katso videoita. Esimerkiksi jos sinulla on jotain tekemistä kotona, tiskaat, en tiedä, luet kirjaa, no et ehkä silloin kuuntele. Tai en tiedä, voi myös kuunnella ehkä, jos lukee kirjaa, niin voi kuunnella myös Slowly Spoken Finnish videoita, ehkä. Mutta jos teet jotain kotona esimerkiksi, niin se voi olla taustalla. Taustalla tulla suomen kieltä. Tai sitten katsoa pari videota vaikka. Päivässä jos katsot vaikka 2 videota ja viikossa se on jo aika monta videota. 14 videota esimerkiksi viikossa, jos olet katsonut, niin se on jo aika paljon suomen kieltä. Ja jos olet vielä lukenut suomeksi. Kaikissa videoissa ei ole tekstityksiä, mutta suurimmassa osassa on transkriptio. Niin jos kuuntelet tosi paljon, niin se auttaa. Auttaa sinua kehittymään suomen kielessä. Ja kuunteleminen on todella tärkeää. Täytyy kuunnella, että sinä alat havainnoimaan. Havainnoit tiettyjä erilaisia suomen kielen piirteitä. Kuulet ää, ö, u, ö, a, e, i, o, u ynnä muita äänteitä. Kuulet konsonanttipituuksia. Kukka, kuka, tuuli, tulli, tuli. Kuulet, opit havainnoimaan. Tällaiset eroavaisuudet käy tutuksi, kun kuuntelet paljon suomen kieltä. Uskon, että monessa minunkin videossani niin on sellaisia asioita, jotka varmasti hyödyttävät sinua. Mutta joo, tämän päivän aiheeseen. Tänään haluan puhua vähän lakosta. Mitä lakko tarkoittaa esimerkiksi Suomessa? Jos minä haluan mennä lakkoon, minä menen lakkoon. Mitä se tarkoittaa? Suomessa on työntekijöillä liitto, joka tukee työntekijää ja auttaa työntekijää. Jos minä olen esimerkiksi liitossa, niin liitto auttaa minua ja puolustaa minua erilaisissa asioissa. Jos minulla tulee esimerkiksi jotain ongelmia työnantajan kanssa, niin voin soittaa liittoon ja kysyä, että työnantajani sanoi näin minulle, onko tämä oikein? Liitto auttaa. Ja myös liitto sanoo, jos meidän työntekijöiden palkkoja pitää nostaa.
tällä hetkellä Suomessa lakkoillaan. Kaupassa, logistiikka ja myyjät, työntekijät lakkoilevat. Ja tällä viikolla on nytten alkanut lakot. Onko lakot sitten hyvä vai huono asia? Onko se hyvä asia vai onko se huono asia? Työelämään ja yhteiskuntaan kuuluu tällainen. Ja yleensä silloin kun on lakkoja, niin se vaikuttaa meihin ihmisiin. Se vaikuttaa yhteiskuntaan. Monesti se vaikuttaa huonosti. Esimerkiksi, että jos haluat mennä kauppaan ostamaan jotain, niin et välttämättä saa tuoretta lihaa tai tuotteet loppuu. Mutta lakoilla halutaan tehdä se, että työntekijöillä tulevaisuudessa olisi parempi palkka, paremmat olot. Eli työntekijän elämä olisi parempaa, kun hän tekee töitä. Ja monesti me puhutaan juuri rahasta. Että saa enemmän rahaa työstä, niin voi myös elää sitten paremmin. Mutta hetkellisesti se vaikuttaa vähän meidän muiden elämään. Ei positiivisesti, ehkä vähän negatiivisesti. Mutta silloin kannattaa ajatella, että me taistelemme paremman puolesta. Eli miinusmerkkejä on vähemmän kuin plussamerkkejä sitten kokonaisuudessa. Ja esimerkiksi tällä viikolla Suomessa on lakkoja, niin on sanottu, että ihmiset eivät menisi kauppaan ostamaan mitään tällä viikolla, vaan että nyt olisi aika olla menemättä kauppaan ja odottaa jonkun aikaa ja tukea työntekijöitä. Mutta totta kai me kaikki tarvitsemme ruokaa ja kaupasta sitä saadaan, ja jos siellä ei ole ruokaa, niin se on vähän huono juttu. Mutta lakoilla on yleensä sellainen vaikutus, että työnantaja, työntekijät ja sitten sovittelija ovat yhdessä pöydässä ja yrittävät neuvotella, että saisivat jonkun ratkaisun. Ja monesti joko työnantaja tai työntekijät haluavat sellaisen lopputuloksen, että se miellyttää, se on hyvä kaikille osapuolille. Ja neuvottelija yrittää saada aikaan sellaisen tuloksen, että se olisi hyvä. Mutta tällä viikolla on Suomessa kaupan alan lakko. Ja se nyt vaikuttaa kaikkiin ihmisiin varmasti jollakin tasolla. Ensin on logistiikka ja sitten on kaupassa kaupan työntekijöiden lakko. Mitä muuta lakko voi aiheuttaa, kun vaan tällaiset hetkelliset asiat, että ei saada ehkä ruokaa kaupasta tai ei voida mennä kauppaan tai se ei ole hyväksi. Lakoillahan on myös hyvä vaikutus siihen, että ihmisillä on oikeus. Ihmisillä on oikeus sanoa
Ei, haluan paremman palkan, haluan enemmän rahaa. Yhteiskunnassa on osapuolia, erilaisia osapuolia, jotka rakentavat yhteiskuntaa, mutta aina ei olla samaa mieltä asioista. Tämä on hyvä asia demokratiassa. Ihmisillä on oikeus olla erilaisia. Ihmisillä on oikeus olla eri mieltä asioista ja sanoa omia mielipiteitään. Ja sitten on isompia tahoja, liitot ja työnantajapuolet ja neuvottelijat. Ja sitten on politiikka ja eduskunta ja hallitus ja niin päin pois. Ja lait määrittelee tietyllä tavalla asioita. Mutta hyvä asia on se, että tällaista voi tapahtua, koska jos ei olisi tällaista tasapainoa, niin sitten olisi yksi, joka sanoisi, että te ette tee, ja täällä olisi nämä, jotka vain kärsivät. Mutta nyt tasapuolisesti voi mennä, että ne, jotka joskus ovat huonompi osaisia, niin voivat taistella ja tuntea olevansa ylhäällä ja että heillä on oikeus. He uskaltavat. Ja ne, jotka ovat vallassa, jotka määrittelevät joskus asioita, niin tuntevatkin heikkoutta. Mutta sitten, kun se saadaan yhteiskunnassa, että saadaan se sopu ja aikaan sellainen, että kaikki on tyytyväisiä tai ovat tehneet kompromissin, niin se on hieno asia. Polemikkia syntyy totta kai. Polemikkia on joka puolella, mutta sitten kun se saadaan hyvä sopimus, olisi aika hurjaa, jos me ei saatas sanoa asioita tai työntekijä kaupassa pelkäisi jotain, että hän ei voikaan sanoa omaa mielipidettä, että pelkää saavansa potkut, että hänet irtisanotaan, että hän ei voi mennä töihin enää. Se olisi aika pelottavaa. Mutta Suomessa on aika lailla hyvät oltavat työntekijöillä ja työntekijät voivat ja uskaltavat puhua asioista. Ja tämä kehittää koko ajan yhteiskuntaa. Että ne, jotka ajattelee ensin, että minä sanon näin ja te täällä olette ja te teette. Mutta sitten kun mielipiteitä vaihdellaan, niin päästään hyvään tulokseen. Mutta tällä viikolla tosiaan Suomessa eletään sellaista aikaa, että on lakkoja. Ihmiset lakkoilee. Sitten on myös mielenosoituksia vastaan mielenosoituksia, erilaisia mellakoita. Harvemmin Suomessa on mellakoita ehkä, mutta erilaista Suomessa varmasti on tämä mielenosoittaminen kuin esimerkiksi muualla päin maailmaa. Suomessa ollaan aika rauhallisia menemään kaduille ja puhumaan asioiden puolesta, ainakaan aggressiivisessa mielessä. Mutta kyllä Suomessakin nähdään kaduilla mielenosoituksia, on mellakoita ynnä muuta. Ja se kuuluu myös suomalaiseen yhteiskuntaan. Mutta yleensä Suomessa aika hyvin saadaan asioita sovittua keskustelemalla. Mutta okei, hei, pieni tällainen aihe lakosta. Toivottavasti opit jotain uutta ja muista, jos tuntuu, että puhuin liian nopeasti, niin voit säätää nopeutta ja muista laittaa tekstitykset päälle.
Mut okei, hei. Kiitos katsomisesta. Mä oon Jarno ja tää on Easy Finnish-kanava ja tää on Slowly Spoken Finnish video. Tilaa kanava, tykkää, kommentoi. Voit lahjoittaa, voit liittyä jäseneksi ja saada vähän ekstra materiaalia itsellesi. Ja mene kuuntelemaan ja katsomaan Slowly Spoken videoita ynnä muita videoita. Olen myös TikTokissa ja Instagramissa. Voit mennä katsoa sieltä lisää videoita. Okei. Moi moi!